Arvoisat osallistujat, täällä on viitattu tuohon yhdyspinnat yhteiseksi mahdollisuudeksi selvitykseen useaan otteeseen, ja siltä pohjalta tämä arvovaltainen, osaava, eri puolilta Suomea koostuva parlamentaarikkojoukko nyt avaa teille tätä keskustelua, ja miettikää koko ajan tosi teräviä ja hyviä kysymyksiä ja vastaväitteitä näille parlamentaarikoille. Poliittista päättäjä tässä tapauksessa tätä meidän yhdyspintaparlamentaarikkoja, niin niitä täytyy aina haastaa. Mutta ennen kuin me aloitetaan kysymysten tulittaminen, niin tehdään semmoinen lyhyt esittäytymiskierros. Mä pyydän, että jokainen teistä esittelee itsensä lyhyesti. Eli kuka olet, mistä tulet, vähän ehkä millä mandaatilla tai ajatuksella olet tässä seminaarissa. Nämä eivät saa kestää pitkään. Ja täältä nousee sitten opettajan käsi ylös ja sanoo, että pappa, kun te rupeatte liian pitkään puhumaan. Eli napakoita puheenvuoroja koko ajan. Ja sitten kun te, hyvät seminaariosallistujat, esitätte kysymyksiä, kun annan siihen tilaisuuden, niin sama koskee teitäkin. Ei pitkiä lätinöitä, lyhyet napakat kysymykset tai kommentit. Ja Esko aloittaa. Joo, hyvää päivää. Esko Ranto, opetus- ja kulttuuriministeriön ylijohtaja. Mun osaston toimialaan kuuluu liikunta-asiat, nuorisoasiat ja opintotuki. Joo, Maria-Kaisa Aula on tässä LAPE-hankejohtaja, mutta voisi olla jotakin muitakin hattuja. Vaikkapa on Väestöliiton puheenjohtaja tältä perhejärjestöistä. Sitten mä oon Viitasaaren seurakunnan kirkkovaltuuston puheenjohtaja ja sitten vielä monikkoperheisiinkin kuulun. Kaksaset on tämmöisessä, voin monelta kantilta katsoa. Ulla Siive, Suomen Vanhempainliiton toiminnanjohtaja ja istun myöskin LAPE-ohjausryhmässä. Ja Jorma sanoi, että opettaja puhuu, niin meitä on vissiin aika monta opettajaa tässä paneelissakin. Mullakin on opettajatausta, että toi oli vähän vaarallinen kommentti tai lupaus. Puheenjohtaja on tässä tapauksessa se pääopettaja. Ja Jarkko Lahtinen Kuntaliitosta on siellä kehittämispäällikkönä. Ensisijaisesti mulle kuuluu varhaiskasvatus ja esiopetus, mutta kaikkea muutakin tässä matkan varrella on takkiin tarttunut. Ullalainen opetushallituksesta on ollut vuoden verran perusopetus- ja varhaiskasvatusyksikön päällikkönä, ja mun on pakko myös sanoa niin kuin taustasta sen verran, että kun se aika paljon mun ajatteluani on kehittänyt, on sieltä opettajataustasta, rehtoritaustasta kasvatusopetuspäällikkönä, ja viimeiseksi tulin Imatran lasten ja nuorten palvelujohtajan roolista tähän opetushallitukseen. Ja Esa Kohtamäki Porista. Olen siellä sivistystoimialan toimialajohtajana ja vastuualueen varhaiskasvatus, opetus, kulttuuri, liikunta, nuoriso ynnä muu. Eli tällainen tausta ja ensimmäinen virkani on ollut luokanopettaja. Mari Levonen Porista ja toimin sosiaali- ja perhepalveluiden johtajana, koulutukseltani sosiaalityöntekijä, eli ei ole opettajataustaa. Ja vastaan Porin, Merikarvian ja Ulvilan sosiaali- ja perhepalveluista, lyhyesti sanottuna sosiaalityöstä. Myös lastensuojelu kuuluu tälle alueelle. Hyvä, kiitoksia esittelystä. Tiedätte nyt, ketä täällä edessä on. Nyt me heitetään tittelit pois ja mä yritän muistaa teidän nimet ja kutsua teitä vaan ihan etunimellä. Nyt mennään sitten itse asiaan. Eli nyt tuossa mainitussa selvityshenkilöiden raportissa oli kaikkiaan 39 erilaista esitystä. Ja tuossa Olli-Pekka Heinonen ei käynyt niitä kaikkia läpi, vaan kävi ne pääryhmät läpi. Mutta kun raportin olette lukeneet, niin sieltä on varmasti löytynyt niitä semmoisia rakkaita lapsia, tärkeitä asioita. Nyt jokainen vuorollanne, käydään tämä vaikka ihan järjestyksessä tämä kierros, niin mitä te pidätte niistä itse semmoisena tärkeänä, minkä toivoisitte erityisesti toteutuvan, ja lyhyt perustelu sille. Näin me saadaan vähän esille niitä ehdotuksia myöskin. Esko, aloita sinä. Joo, kiitos. Ehkä tähän alkuun pitää sanoa, kun tämmöisessä opettajaporukasta on mullakin vaimo lastentarhaopettaja. Se auttaa paljon tässä tilanteessa. Mutta tästä raportista, niin musta sieltä yksi asia nousee ylitse muiden, ja se on tämä esitys 18, joka korostaa tämän tutkimustiedon ja tiedolla johtamisen merkitystä. Me ollaan tekemässä isoa muutosta, ja jotta siinä voidaan onnistua, niin kaikki olemassa oleva tutkimustieto pitää käyttää hyväksi. Koko sen uudistuksen alkuvaiheen ajan pitää olla toimivat seurantajärjestelmät, koko ajan kerätä tietoa, jotta voidaan kehittää sitä rakennetta, ja
Mä uskon ylipäätänsä, että meillä opetus- ja kulttuuriministeriössä uskotaan tähän tutkimustiedon hyödyntämiseen ja tiedolla johtamiseen jatkossa vielä entistä enemmän, että siitä on hyvä lähteä. Hyvä, hyvin perusteltu. Marja-Kaisa, ole hyvä. Minun piti kyllä nyt sanoa, että minun aviopuolisoni sisko on ollut OAJ-valtuustossa. Siitäkin saa puoli pistettä tänään. Eikö hyvä? Joo, mutta että mä oon politiikan tutkija itse. Mutta tästä tärkeimmästä asiasta, niin mun mielestä se on tämä YK:n lapsen oikeuksien sopimukseen perustuva lapsi- ja perhestrategia. Eli se, että luodaan yhteinen tahtotila niin täällä OKM, STM, TEMin ja muidenkin ministeriöiden kesken, ja se sitten myöskin juurtuu sinne kuntien ja maakuntien päättäjille. Ja niin kuin näin, että tämä on niin kuin myös se, mikä varmistaa sen lapehenkisen kehittämistyön jatkumisen. Että niin kuin me tavallaan puhutaan, että me ei oikeastaan niin kuin haluta sanoa, että, tai halutaan sanoa, että lape ei lopu, vaan se lapehenkinen kehittämistyö jatkuu osana sitä lapsi- ja perhestrategiaa, koska työ niin kuin ikään kuin huutaa sitä jatkoa, että me ollaan minusta päästy tosi hyvin alkuun. Hyvä. Eli lape ei lopu, mutta loppu lapettuu. Eli sitten tästä jatketaan. Ulla. Kiitos. Mä valitsin kaksi. Yhden vaan saat kertoa tässä kohtaa. 21 kehittämiskohta, jossa puhutaan siitä ammattilaisten osaamisesta ja täydennyskoulutuksesta ja siitä, että jokaisen ammattilaisen pitäisi ymmärtää se lapekokonaisuus ja pystyä katsomaan niitä asioita siitä näkökulmasta. Siihen liittyy se 22, koska siinä puhutaan taas sit johtajien osalta samasta asiasta. Mutta mä näen juuri näin, että jokaisen ammattilaisen pitäisi pystyä katsomaan asioita sieltä lapsen näkökulmasta siitä, että miltä se lapsen maailma näyttää ja miten ne kaikki palvelut kytkeytyy siihen lapsen arkeen ja elämään. Hienoa. Jarkko. Kiitos. Sen verran täytyy mainita, kun tässä näitä pisteitä jaeltiin, että unohdin mainita, että mähän olen lastentarhan opettaja itse. Siitä saa kyllä täydet aplodit tältä salilta. Vaikea oli mitään yksittäisiä valintoja tehdä, koska monet ehdotukset... Mutta silti pitää valita, elämä on kova. Mutta ehkä tähän komppaan tässä Marja-Kaisa, että tämmöisen yhteisen tahtotilan muodostaminen, joka tarkoittaa sitten johtamiskäytänteiden kehittämistä ja sitä yhteisöllisyyttä sekä valtion että siellä maakuntakunta-akselilla, koska jos ei niin kuin rakenteet ja muut toimi, niin on sitten vaikea siellä ruohonjuuritasollakaan tehdä loogisia ratkaisuja ja sitä yhteistyötä, vaikka ne ihmiset oikeasti sitä sitten tekee, mutta jos sitä johto ei tue tai johto näkee sen eri tavalla, niin sitä on äärimmäisen vaikea sitten siellä lapsen ja nuoren arjessa toteuttaa. Eli siinä mielessä niin kuin tämmöinen yhteinen tahtotila kaikilla tasoilla olisi se ensisijaisesti tärkeä hyvä löytää. Ja Ulla, ole hyvä. Kertaus on opintojen äiti, koska olen myös opettajataustainen. Mulla on sama tämä lapsi ja nuori ja perhestrategia. Niin mutta miksi? Tärkein. Ja se miksi, niin mä ajattelen myös niin kuin silleen, että lape ei ole ollut pelkästään alku, koska monessa kunnassahan on tehty jo lapsi ja nuori ja perhestrategioita. Eli on ollut jo niin kuin muna ennen kanaa. Eli mun mielestä nyt on niin kuin se aika, että tehdään valtakunnallinen lasten, nuorten ja perheiden strategia. Ja se, että tehdään strategia, ei ole vielä se juttu, vaan se, että sitten tehdään toimeenpanosuunnitelma, miten se sitten toteutuu, ja sitä kautta tämmöiset palvelulupaukset ja sitä kautta tämmöinen tasa-arvo voi toteutua sitten tässä maassa. Hyvä. Ulla siis todisti, että lape on ollut ennen kanaa ja munaa. Mutta sitten, Esa, ole hyvä. Tämä oli vaikea. 39. mä vetäisin keltaisella tuosta 29 heti ensimmäiseksi. Ja nyt mun pitäisi se tiivistää yhteen. Hyvin lyhyesti ja perustelut on tärkeitä. Mä itse toimin siis maakuntatasolla ja kaupungin strategiatasolla ja sitten oma toimialataso. Ja sitten mulla on vastuu vielä siitä, että mitä tapahtuu siinä arjan pinnassa. Ja näille kaikille yhteistä on toimintakulttuurin muutos. Eli mä oon joka tilaisuudessa sanonut ihmisille, että nyt jos koskaan. Eli tähän on valtavasti satsattu tähän muutokseen ja mahdollistukseen. Ja meillä on yksittäisiä työntekijöitä ja organisaatioita, jotka usein miettii, että kuinka tämä voi olla näin vaikeita. Martti Rimpelä tuolta he sitten siihen lainsäädäntöön ja meillä on tietohallintoa ja kaikkea muuhun aina. Ja siihen yksittäiseen lapsen kohtaamiseenkin, että en voi tehdä näin, koska meillä on semmoinen juttu, että me pitää varmistaa, että minun vastuuni tästä turvallisuudesta ei siirrynyt sinne. Eli ihan tämmöisiä älyttömiä tilanteita. Siis nyt jos kostaan, niin toimintakulttuurin muutos. Hyvä. Ja sitten Mari, ole hyvä. Joo, eli valitsin kans vaihtoehto ensimmäisen ehdotuksen, eli ykkösen lapsistrategia.
Ja ihan sen takia, että me päästäisiin sitä kautta yhtenäiseen lapsikäsitykseen. Ja lapset on koko Suomen yhteiskunnan asia, ei vaan meidän ammattilaisten asia. Ja itselläni on semmoinen vanha sanonta tai periaate, eli suomalainen lapsi voi juuri niin hyvin kuin meidän heikoin lapsi voi. Ja tätä kautta me päästäisiin parempaan lopputulemaan. Oikein hyvä. Tässä on nyt viitattu, että tässä on paljon näitä yhdyspintoja, jotka ennen vanhaa oli rajapintoja, mutta kun me ollaan positiivisesti mielessä ja eteenpäin menossa, niin ne on vain mahdollisuuksia, eivät esteitä. Nyt mä kysyisin panelisti teiltä, että missä yhdyspinta-asioissa nimenomaan sen kunnan sivistystoimen pitäisi olla ensisijaisesti koordinointivastuussa? Tai muuten vastata siitä. Mitä sieltä nousee sellaisia, jossa olisi hyvä heti sanoa, että no tämä on sen kunnan sivistystoimen ensisijaiseen vastuuseen kuuluva yhdyspinta-asia. Tässä on todistettu aamun mittaan, että joka tapauksessa yhteistyötä pitää tehdä rajat rytkyen, mutta joka tapauksessa vastuitakin pitää välillä ottaa, että joku vie sitä yhteistä asiaa yhteiseen pöytään. Kuka haluaa aloittaa? Esa on ihan halukkaan näköinen, ole hyvä. Mä sanoin Marille, että mä lupaan, että mä en puhu koko aika. Joo, mutta en mä sulle annakaan puheenvuoroja monta, mutta että nyt tässä on sun hyvä aloittaa. Eli sivistystoimialana mulla on tietenkin vastuu siitä kokonaisuudesta kaupungin sisällä. Eli 80% niistä hyvinvointipalveluista tulee olemaan sivistystoimialan vastuulla siinä vaiheessa, kun maakuntauudistus toteutuu ja sinne kaupunkiin jää tietyt palvelut ja tietyt vastuut. Eli siinä kohtaa, että se sivistystoimiala täytyy olla kunnossa niin kuin sisältä. Eli että meillä ei ole rajapintoja, mietitään ollenkaan, että onko tämä nuorisotyöhomma vai onko tämä opetuksen homma vai mikä tämä on, vaan siellä täytyy olla täysin niin kuin sujuvaa se. Ja sitten tietenkin tämä Marin kanssa tulee montakin asiaa keskusteltavaksi, tulee niin kuin se, että mitä niiden erityistä tukea tarvitsevia lasten kohdalla tulee toimia ja kumpi rahoittaa ja kumpi päättää ja niin edelleen, niin nämä on niitä, että ettei me optimoida tulevaisuudessa niitä kenttiä kovin tarkasti. Hyvä. Sitten seuraavaksi Ulla ja Esko jatkaa samasta aiheesta. Joo, mulla oli mikrofoni, niin sain jatkaa sitten. Itse ajattelen, niin kuin mulla on sanottua joskus, että hyvinvointia ei voi johtaa, mutta silti mä jotenkin ajattelen, että se sellainen hyvinvoinnin johtaminen on se kunnan niin kuin perustehtävä ja juuri sitä kautta, että niin kuin varhaiskasvatuksessa toimii hyvin, koulussa toimii hyvin. Ja sitten jotenkin mä oon miettinyt, kun puhutaan näistä rajapinnoista, yhdyspinnoista, että ei tämä ole mikään uusi juttu, vaan todellakin niin kuin niitä on koko ajan ja jossain ja niitä on aina ollut. Eli juuri tämä mitä edellinen sanoi, että enemmän on kysymys siitä, että miten me niin kuin ajatellaan ja sit toimintakulttuurista, miten me asennoidutaan siihen meidän työhön. Niin hyvinvoinnin johtaminen jää. Hyvä. Esko jatkaa. Kaikki on toivonut puheenvuoroja. Saatte ne, koska teillä on varmaan siellä hyviä erilaisiakin vastauksia. Mä ottaisin tähän ehkä vähän tämmöisen yleisemmän näkökulman, että mikä se tulevaisuuden kunta on. Sehän on sivistyskunta. Varhaiskasvatus, koulu, kulttuuri, nuorisoliikunta ovat ne kunnan isot asiat kaavoituksen ja elinkeinopolitiikan lisäksi. Ja tämä sivistystoimen onnistuminen on koko kunnan niin kuin menestystekijä. Ja sen vuoksi minusta on niin kuin luonnollista, että vastuu ja koordinointirooli näissä yhdyspinta-asioissa on kunnalla kaikissa niissä asioissa, jotka liittyy sivistystoimeen, eli varhaiskasvatukseen, koulutukseen, kulttuuriin, liikuntaan, nuorisot. Minusta tämä pitäisi pitää niin kuin hyvin yksinkertaisena ja kirkkaana ja selkeänä tämä kunnan niin kuin tuleva rooli. Okei. Marja-Kaisa, jatketaan siitä. Ajattelin, mulla oli sama asia mielessä kuin Ullalla, että näin, että sivistystoimi on se hyvinvoinnin johtamisen koordinaattori kunnassa. Puhutaan sillä sote-kielellä sitä HYTE-tehtävästä, hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen tehtävä, niin kyllähän se on se sivistystoimi kunnassa, joka sitä kun varsinaisesti tekee ja vastaa. Ja sitten jos ajattelin niin erityisesti, niin toki tämä niin kuin vaativaa tukea ja erityistä tukea tarvitsevien lasten, että miten se tuki tulee sinne kouluun, arkeen, kuntoutus, kaikki avustajapalvelut, niiden rahoitukset myöskin vapaa-aikana, niin on sitä. Ja sitten lasten ja nuorten osallistumisen asioissa, kunnassahan ne lapset ja nuoret on ja siellä koulussa, eli tavallaan se lasten mielipiteiden kerääminen ja siirtäminen sinne maakunnankin palveluiden ymmärrykseen ja myöskin niin kuin viestit, ja tiedottaminen lapsille, että lapset ymmärtää, että mitä on meneillään. Tilakysymykset on semmoisia kunnan kannalta tosi olennaisia, jossa kunta on se avain toimija, tilayhteistyö. Ja sitten järjestöjen ja seurakuntien mahdollisuuksista
kunnassa on varmasti paras ymmärrys, että kunta niin kuin vie sen ymmärryksen sinne maakuntaan päin. Ja sitten lopuksi vielä semmoisena yhteisenä yhdyspintana korostaisin vielä tätä lapsen oikeuksien näkökulmaa semmoisena yhteisenä eettisenä perustana. Se oikeastaan liittyy siihen ekaan kysymykseen. Ja kun sä puhuit siitä lapsikäsityksestä, niin minusta se lapsen oikeuksien näkökulma on niin kuin hyvä semmoinen niin kuin kokoava asia tässä kunnan ja maakunnan kannalta. Hyvä. Annetaan Marin jatkaa. Joo. Eli mä puhun hyvin konkreettisella tasolla, eli kyseessä on kuitenkin iso toiminta- ja asennekulttuurin muutos. Sivistystoimille jää tosi iso rooli, ja he eivät tästä muutoksesta tule yksin pärjäämään, eli muitakin LAPE-toimijoita tarvitaan. Eli heidän täytyy avata ovet ja toivottaa tervetulleeksi muut osaajat, ja se vaatii hyvin paljon sivistystoimen johdolta ja koko henkilöstöltä. Silloin kun muut toimijat toivotetaan tervetulleeksi, niin myös ne vastahankoiset sosiaalityöntekijät ja muut sinne sitten ovat tulossa pikkuhiljaa. Hyvä. Ulla S. voisi jatkaa tästä, ole hyvä. Joo, mä jotenkin ajattelen, niin kuin tuossa jo äskeisessä puheenvuorossa, että se lapsen arjen ympärille, siihen varhaiskasvatuksen ja koulun ympärillehän niin kuin kaikki lapsen elämä rakentuu, ja myöskin se perheen elämä menisi kaikkein helpoiten niin, että ne muutkin palvelut rakentuisi siihen ympärille. Ja jos mä ajattelen sitä koordinointivastuuta, niin vanhemman ja lapsen kannalta varmaan ihan sama, kuka sitä koordinoi, kunhan se homma toimii. Ja se, että siihen liittyy varhaiskasvatus ja koulu ja sitten sote-palvelut, niin siihen liittyy myöskin kaikki muu elämä. Siihen liittyy lapsen harrastukset, siellä on taiteen perusopetusta, siellä on urheiluseuraa, siellä on kaikenlaista järjestötoimintaa. Eli tavallaan mä näkisin, että olisi tosi hienoa, jos se oikeasti rakentaisi se arki sinne varhaiskasvatuksen ja koulun ympärille, riippumatta siitä, kuka sitä vastuuta sitten koordinoi tai kantaa. Hyvä. Ja Jarkko, ole hyvä. Joo, tässä on musta niinku semmoinen haastava tilanne, että tässä pyöritään, niinku, tai kaikki kollegat tässä pöydän ympärillä pyörii siinä näkökulmassa, että totta kai on samaa mieltä, että siellä kunnan tasolla se vastuu ja koordinointi oman kunnan osalta niistä oman kunnan asioista, lasten ja nuorten hyvinvoinnista on sivistystoimialalla ja suuri vastuu toimiala vastaavalla johtajalla ja kaikilla siellä työskentelevillä. Mutta sitten se haaste tulee siinä, että maakunnan alue muodostuu monista eri kunnista. Ja sitten kun me lähdetään luomaan semmoista yhteistyötahoja ja yhteistyötoimintatapoja, niin muodostetaanko niin, että maakunta tekee jokaisen kunnan kanssa omat tavat vai yhteiset tavat kaikkien kuntien kanssa. Ja siinä tuleekin sitten haaste, että kuka koordinoi tätä työtä, koska kuntien osalta siellä on monta koordinoijaa ja maakunnan osalta, jos kärjistää, niin yksi koordinoija. Ja miten niin kuin tästä me selvitään niin, että kaikki kunnat pystyy toteuttamaan sitten ne tehtävät yhteismitallisesti ja yhtä hyvin, niin on musta haastavaa katsoa ja seurata, että millä tavalla sitä koordinointi jaetaan kuntien ja maakunnan välillä, jotta me saadaan siinä maakunnan alueella kaikille lapsille hyvät olosuhteet ja toimintaedellytykset. Onko sulla Jarkko joku vastaus tähän esittämääsi huomioon? Ei ole, koska ei tähän musta ole valmista mallia. Siellä on 18 maakuntaa, niin kuin semmoinen vajaa 300 kuntaa täällä Manner-Suomessa ja Ahvenanmaan kunnat ehkä sitten mukaan lukien, niin mennään päälle 300. Ne ei siihen ole mitään valmista mallia. Ne luodaan siellä paikallisesti yhteistyössä. Varmasti tulee erilaisia malleja. Eli kovan työn paikka, mutta Esalla on jotain ajatusta, mitä tässä voisi tehdä. Joo, mä ennustan, että ennen kuin mä pääsen eläkkeelle, eikä siihen ole enää monta vuotta, niin vakavasti nousee keskusteluun siihen, että sivistystoimista tulee tämmöinen alueellinen toimiala. Palvelu jollakin tasolla vähintään tässä oppilasopiskelijahuollossa alkuunsa. Että kun katson pienempiä naapurikuntia, niin siellä on yksi virkamies huolehtii ilman mitään kansliapua tai muuta. Näistä samoista asioista, mitä Porin kaupungissa murehditaan, niin aika yksin ne kaverit siellä sivistystoimistoissa on. Hyvä, mennään seuraavaan kysymykseen. Nyt tässä näidenkin muutosten myötä ihan joka puolella, ihan alasta riippumatta tarvitaan lisää osaamista, tarvitaan osaamisen kehittämistyötä. Ja nyt se kysymys varmaan sitten olisi ajateltuna näitä yhteisiä yhdyspintoja, että minkälaisissa asioissa tarvittaisiin yhteistä koulutusta sivistystoimen puolella työskenteleville ja sitten sote-puolella työskenteleville. Minkälaisia ajatuksia teillä herää? Mitkä olisi semmoisia tärkeitä kohtia heti tässä alussa laittaa yhteen? Ulla, ole hyvä. Ja sitten Maria-Kaisa voi jatkaa. Varmaan siellä on niin kuin kaikenlaisia osaamistarpeita, mutta tässä kohdassa mä nostaisin ihan keskeisemmäksi sen kohtaamisen ja ihmisten törmäyttämisen. Et tietenkin kohtaamiseen liittyvää koulutusta joo kaikille ammattilaisille, eli kun he kohtaa niitä lapsia ja nuoria, niin se
osaaminen täytyy olla, että miten sä niitä lapsia ja nuoria kohtaat. Mutta sitten toisaalta, että kun niitä ammattilaisia koulutetaan, niin se myöskin tuottaisi törmäyksiä ja törmäyttämisiä. Eli siellä sivistystoimen ammattilaiset ja sote-puolen ammattilaiset oppisivat vähitellen kuuntelemaan ja kuulemaan toisiaan, puhumaan samaa kieltä, ymmärtämään, että mistä me puhutaan, kun me puhutaan lapsen ympärillä olevista sote-palveluista tai sivistystoimen palveluista, niin että oikeasti muodostuisi se kokonaiskuva siitä lapsen arjesta myöskin niille ammattilaisille. Kyllähän me tiedetään, että jos sivistystoimen ammattilainen puhuu vaikka erityisestä tuesta ja sitten toisaalta siitä puhuu sote-puolen ammattilainen, niin he puhuvat ihan eri asiasta, eri näkökulmasta. Ja mun mielestä olisi tärkeää, että nämä näkökulmat lähenisivät toisiaan ja me ymmärrettäisiin toisiamme paremmin. Hyvä. Marja-Kaisa jatkaa. Joo, minunkin listalla oli ensimmäisenä tämä kohtaaminen. Ja tietysti voidaan laajentaa siihen vielä niin kuin lasten, nuorten, perheiden osallistamiseen. Ja siihen, kun puhutaan, että palvelut vastaamaan lasten, nuorten, perheiden tarpeita, niin sekä sote että sivistystoimen ammattilaisten molempien pitää oppia siinä, että miten me tunnistetaan ne tarpeet ja osataan olla vuorovaikutuksessa. Ja sitten... No totta kai tämmöiset niin kuin tiedon siirtämiseen, salassapitoasioihin, siinä on varmaan semmoista yhteistä oppimisen paikkaa ja sitten tämmöisessä, että ylipäätään tunnistetaan niitä uusia palvelukokonaisuuksia, mitä tämän soten myötä muodostuu. Se on, mutta sitten tämä eettinen perusta, korostasin sitä, vaan niin kuin lapsen ihmisoikeudet, lapsen lapsikäsitys ja ymmärrys siitä toisen ammattilaisen työstä ja sen kunnioittamisesta. Ja itse asiassa... semmoisia, mitä meillä tässä eilen LAPE-päivillä tuli esillekin, että nämä tämmöiset näyttöön perustuvat menetelmät, joita me ollaan levitetty LAPEssa, on auttaneet tätä ammattilaisten vuoropuhelua, esimerkiksi lapset puheeksi neuvonpito ja se koko lapset puheeksi menetelmäperhe on ollut semmoinen hyvin niin kuin antoisa tältä kantilta. Sitä voi suositella tähän. Hyvä. Me ollaan tässä tänäänkin yhdessä tämmöisessä kohtaamisessa ja niitä siis tarvitaan jatkossa lisää. Nyt kaikki on halunnut puheenvuorot. Mennään Esko, Esa, Jarkko ja sen jälkeen Mari. Joo, kiitos. Tässä voisi ottaa vaikka kuinka monta asiaa esille, mutta otan yhden konkreettisen asian esille. Ja se liittyy tähän yhteen oma osastani toimialaan, eli liikuntaan. Ja hyvinvoinnin ja terveyden edistämistehtävähän säilyy kunnilla. Ja sitten sosiaali- ja terveyspalvelut siirtyvät maakuntien järjestettäväksi. Ja nythän meidän pitäisi jotenkin pystyä säilyttämään tilanne, että kunnat järjestävät aktiivisesti edelleen liikuntaneuvontaa ja muita liikuntapalveluja. Ja sitten meidän pitäisi saada aikaan tilanne, että niissä tulevien maakuntien sote-palveluissa esimerkiksi lääkärit ohjaavat aktiivisesti sitten potilaita näihin liikuntapalveluihin. Ja nyt pitäisi pystyä varmistamaan, että molemmat hoitavat tämän asian. Mutta sitten miten tämä liittyy lapsiin? Niin hyvät ystävät, se on kuulkaa nyt sillä tavalla, että tämä liikunnan puute ja ylipaino-ongelmat, ne ovat erittäin vakavasti näkyvissä jo tuolla lastenkin puolella. Ja tässä pitäisi synnyttää nyt sitten niin kuin koulun ja sen kunnan liikuntatoimen ja sen maakunnan sote-systeemin välille sellainen yhteistyö, että tähän voitaisiin tarttua. Me ollaan nyt kahtena syksynä peräkkäin tehty nämä peruskoulujen 5- ja 8-luokkalaisten MOVE-mittaukset. Ja ne tulokset ovat kammottavia. Meidän lapsemme ovat huonossa, äärimmäisen huonossa kunnossa. Ja tähän pitäisi nyt herätä ja tähän pitäisi nyt löytää joku ratkaisu tähän muutokseen liittyen. Tärkeä huoli tuli siinä esille ja viedäänpä tätäkin viestiä kaikkia kanavia kautta eteenpäin. Esa, ole hyvä. Hei, haloo. Eli sellainen koulutus pystyyn, jossa meidän kaikki luottamushenkilöt ensiksi, niin maakunta kuin kaupunkien ja kuntien johdon osalta. Eli siellä että mistä nyt on kyse? Hei, haloo, oletteko te ymmärtäneet, että mikä mahdollisuus, mikä tilanne on tällä hetkellä on päällä. Ja sen jälkeen vaan murehduttaa tämä meidän LAPE-porukka, joka tuossa istuu satakunnankin porukasta 4 kappaletta. Heidän työ päättyy tässä syksy aikana, niin... Me ollaan taas ihan omillamme, kun ei ole olemassa henkilöitä, jotka on palkattu sitä varten, että he veisivät tätä asiaa eteenpäin, vaan siinä tulee tyhjiä, mitä sitten tapahtuu. Ja olen murheissani sivistystoimialan johtajien tilanteesta, juuri niiden pienten kuntien osalta. Mulla on ollut onni osallistua näihin LAPE-työpajoihin jo 2 vuoden ajan, tai 2 vuotta sitten siellä THL:ssä. Ja pääsin makuun siitä, että mistä on kyse. Mutta että muilla ei ollut siihen mahdollisuutta. Eli ihan kaikilla tasoilla luottamushenkilö, strateginen johto, toimialajohto ja sitten ennen kaikkea se yksiköissä työskentelevä rehtorit, päiväkodin johtajat
ja niin edelleen. Eli että se porukka kontaktissa siihen asiakaspintaan ymmärtää, mistä on nyt kyse. Eikä tämmöinen hei-haloo-kierros pitäisi aloittaa välittömästi. Ja pikku vinkki tuohon liikuntajuttuun. Meillä on harrastuspassi, joka on mobiilissa. Ja me päästään sillä, että nyt meidän kouluterkkari sanoo, että täällä on 20 lihavaa poikaa. Ja ne pitäisi saada liikkumaan. Me voidaan antaa sitten mobiilin kautta niille pojille joku liikuntaliput, jolla ne pääsee ohjatusti johonkin. Ja kun ne on sen suorittanut, ne pääsee ensi vuonna katsoa SM-mestaruusottelua. Hyvä. Sitten Jarkko, Maria, Ulla, L. Joo, näin porilaisena täytyy ehdottomasti kannattaa tuota viimeistä ehdotusta kyllä valtavasti. Pitkälti samaa mieltä kuin Esa tuossa jo kertoi, että pitäisi nyt niinku nekin, jotka ei vielä tiedä, mistä on kyse, niin saada mukaan tähän, että näkisi, että mitä muutos tapahtuu ja millainen tämä muutos on. Mutta sitten ehkä sen jälkeen, mitä tässä on puhuttu, niin pitäisi keskittyä siihen, että miten me eri toimialojen ammattilaiset opittaisiin ymmärtämään niinku niitä toisten toimialojen ammattilaisia. Musta lähinnä se huoli on se, että me ei ihan oikeasti tiedetä, mitkä meidän substanssilainsäädännössä on niitä velvoitteita meille kullekin siinä omassa työssä, jotka saattaa vaikuttaa niihin ratkaisuihin, mitä me sitten siinä yhteistyössä pyritään tekemään. Ja me ei sitten välttämättä niinku nähdä niiden yli, että sitten mennään äkkiä puolustuskannalle ja poteroihin ja perustellaan niinku toiselle asiaa, jota toinen ei käsitä, koska edustaa sitä omaa alansa ja katsoo syvästi sitä sen oman alansa näkökulmasta ja substanssilainsäädännön kautta. Ja tämä ei musta muutu ilman, että me opitaan ymmärtää myös ne toisten velvoitteet ja hyväksymään ne ja ne vaatimukset, mitä se tehtävä, niin kuin nyt esimerkiksi varhaiskasvatuksen ja perusopetuksen osalta, jos siellä itsessään tarvitsee toteuttaa. Ja mikä tila jää sitten sen jälkeen sille tärkeälle yhteistyölle, jota myös tarvitaan, joka osittain toki kuuluu myös sinne toimialan sisälle, mutta se, että me opittaisiin ymmärtää myös se toistemme työn sisältöt paremmin, niin siihen pitäisi musta paneutua. Hyvä. Mari, mitä koulutusta tarvittaisi yhteisesti? Joo, no tässä tuli jo monta asiaa, mutta mulla oli täällä ykkösenä tämä johdolle suunnattu koulutus. Et silloin kun johto ajattelee yhteisesti ja on yhteinen tahtotila, niin myös työntekijöille tulee lupa toteuttaa sitä yhteistä näkemystä lapsen edun mukaisesti. Ja sitten oli ihan sama ajatus, että koulutusta lapsen oikeuksista, lapsen oikeuksien sopimuksesta, että meillä Porissa on otettu käyttöön uuden työntekijän perehdyttämisessä, eli siellä on kohtana lapsen oikeuksien sopimus ja vähintään nämä neljä periaatetta, ja se koskee niin sivistystoimen kuin perusturvan henkilöstöä, että ei vain esimerkiksi korjaavaa lastensuojelutyötä tekeviä. Ja tämä on yhteisen tahtotilan tuotos. Hyvä. Ja sitten Ulla, ole hyvä. Viimeiselle ei jää enää paljon mitään. Kaikki on sanottu. Ei ole kaikkea sanottu. Ei ihan kaikki. Mä otan pari asiaa tästä. Toinen on se, että ihan tuonne perus- ja täydennyskoulutukseen, niin mun mielestä siellä pitäisi olla tämmöinen lape-kokonaisuus tavallaan kaikissa, missä käytäisiin niinku just tämä lainsäädännön näkökulma ja muu, koska käytännön niin kuin kokijana taas sieltä entisestä elämästä, silloin kun me Imatralla muodostettiin lasten ja nuorten palveluja, niin mun mielestä se paras koulutus oli se, ja se ei maksanut mitään niin kuin käytännössä, että me koulutimme toinen toisiamme. Meni niin kuin järjestelmällisesti muutaman kerran vuodessa niin, että istuttiin samojen patojen ääressä, niin kaikki lasten ja nuorten palvelujen toimijat, ja kerrottiin omasta työstä, omasta lainsäädännöstä ja miten ne liittyy toisiinsa. Ja sitten meillä oli yhteiset keissit, joita me ratkaistiin, niin kuin leikkikeissejä, jotka oli toisaalta oikeita keissejä. Ja mä väitän, että se oli niin kuin halvinta ja parasta täydennyskoulutusta, missä on niin kuin itsekin ollut. Hyvä. Siinä tuli vinkkejä teille sitten kotiin vietäväksi. Ilman rahaakin voi tehdä paljon. Nyt me ollaan puhuttu tässä yhteisen keskustelun aikana. Aika monet on viitanneet tosi tärkeäseen asiaan, eli lasten oikeuksiin, lasten osallisuuteen. Meidän pitää huolehtia tietysti myös ne perheet, huoltajien osallisuus. Se on myös tärkeä asia. Mitenkä me pystytään varmistamaan tässä muutoksen tilanteessa sitten, että lasten, nuorten ja perheiden näkökulmat tulee otettua huomioon riittävällä tavalla sekä siellä sivistyskunnan päätöksenteossa että siellä maakunnan päätöksenteossa, kun tavallaan tuleekin nyt kaksi eri tasoa, jotka tiivistävät yhteistyötään, mutta miten turvataan, että kumpikin taso huomioi lapset, nuoret, perheet, heidän halunsa, tarpeensa ja oikeutensa? Tämä on, kuulkaa, tosi tärkeä kysymys.
Ja kuka? No Ulla, sulla on mikrofoni, niin aloita, kun olit äsken. Mä olin äsken viimeinen, niin nyt mä nopeasti otin puheenvuoron. No, puheenjohtaja päättää ihan mitä haluaa. Ole hyvä. Toisaalta niin kuin ensimmäisenä haluaisin nostaa yhteisöllisen opiskeluhuollon. Niin kuin tavallaan se on se yksi keino siellä kunnassa, koska se yhteisöllinen opiskeluhuolto kuuluu kaikille ja sitä kautta pitää tulla kuuluviksi lasten ja nuorten ääni. Mutta sitten toisaalta haluaisin niin kuin nostaa ensin tämmöisen edustuksellisen lasten ja nuorten niin kuin, toimimisen. Meillähän on lasten parlamentit ja nuorisovaltuustot kunnissa ja muuta, niin mun mielestä joku rakenne pitäisi luoda sinne maakuntatasolle myös niin kuin, nuorisovaltuustotyyppinen rakenne. Mutta sitten vielä sanon kolmanneksi sen, että silloin kun olin tuossa ministeriö kiusaamisen vastaisessa työryhmässä, niin kuultiin nuoria, niin tavallaan nuorilta tuli todella vahva viesti siitä, että ei riitä tämä tämmöinen edustuksellinen osallistaminen. Se on tosi tärkeää, mutta juuri ne keinot, miten siellä se kunnassa se lapsi, nuori, perhe tulee oikeasti kuulluksi. Ja ehkä se väylä on se yhteisöllisyys siellä koulussa ja toimintakulttuuri. Kaikki haluaa varmaan tähän vastata. Mä annan teille tässä jossain järjestyksessä puheenvuoroja. Muistakaa, että se verbi, mitä kysyin, oli varmistetaan. Että ei vaan sanota, että meidän pitää vaan jotenkin järjestää. Et miten varmistetaan? Nyt teiltä pyydetään tekoja ja Maria-Kaisa antaa nyt ihan selvät sävelet, miten se varmistetaan. Ja muut saatte sitten kaikki puheenvuoron tietyssä järjestyksessä. No kyllä siinä oikeasti se koulun rehtori on kaikki ihan avainasemassa, että minkä toimintakulttuuri se luo sinne kouluun, että se koulun osallistuminen ei ole vain semmoista oppilaskunnan hallituksen niin kuin kokoustelua, vaan että se on oikeasti kaikkia lapsia osallistavaa, että siitähän se täytyy lähteä. Ja sitten, että sen koulun osallistumisen ja kunnan nuorisovaltuuston välillä on niin kuin tiivis yhteys, ja se ne niin kuin tuo syöttää ja tukee toisiansa. Ja sitten, ja että riittävästi huomioidaan niin kuin erilaisten, eri taustaisten lasten mahdollisuudet osallistua, että vammaiset lapset, vaikkapa kodin ulkopuolelle sijoitetut lapset, maahanmuuttajalapset, pitkäaikaissairaat lapset, että heille niin kuin, tavallaan tuetaan sitä niin kuin myönteisellä tavalla heidän osallistumistaan. Ja sitten jos ajattelee sitä maakuntaa, että maakunnallehan on tulossa maakunnan nuorisovaltuusto, jonka jäsenet valitaan niin kuin ensisijaisesti kuntien nuorisovaltuustoista, niin jos se kunnassa se osallistuminen ei toimi, se on niin kuin liian valikoivaa tai niin kuin vähän ei niin kuin ole tarpeeksi kattavaa, niin silloin ei myöskään se maakunnan nuorisovaltuusto toimi. Ja pitäisin tärkeänä, että maakunnan nuorisovaltuuston pitäisi varmistaa myös toisen asteen oppilaitosten niin kuin oppilaiden edustus, joka ei välttämättä tule sieltä kunnan NUVAn kautta. Niin kuin isot ammatillisen koulutuksen kuntayhtymät, lukiot, on hyvin tärkeitä siinä niin kuin maakunnan niin kuin palveluiden palautteen antajana. Ja sitten lisäksi tarvitaan niin kuin tämmöisiä palveluissa asiakasraateja, asiakasosallistumista, nimenomaan niin kuin lastensuojelu, vammaisten lasten palvelut, sairaala, palvelut, niin kuin koko ajan se, koko se maakunnan repertuaari. Ja vaikkapa joukkoliikenne vielä viimeksi sanon, on maakunnan palveluista ehkä kaikkein tärkein nuorille, että miten niin kuin sinne se asiakkaan ääni saadaan. Hyvä. Sitten Mari, ole hyvä. Joo, eli se koko toiminnan ja hallinnon tulee olla niin avointa ja läpinäkyvää, että kaikki lapset ja perheet tietää, miten he voi antaa kantaa ja ottaa kantaa. Tuon samaa mieltä, mitä tässä aikaisemmissa puheenvuorossa tuli, että se pelkkä edustuksellinen osallistuminen ei riitä. Et lapsiasiavaltuutettukin on sanonut, että yksittäisen lapsen ääni täytyy saada kuuluviin. Lapsi edustaa itseään, ei ryhmää, lapset. Ja mitä aikaisemmissa puheenvuoroissa tuli myös, että tarvitaan erilaisille ryhmille näitä kanavia, niin Satakunnassa toimii hyvin vahvasti 100 nuoret, eli kokemusasiantuntijat lastensuojelusta, ja he ovat tuoneet monta yksinkertaista vinkkiä meille viranomaisille, miten heidän ääni ja heidän toimintatavat ja heidän rooli lastensuojelussa voitaisiin ottaa paremmin huomioon. Hyvä. Ulla S. ja sitten Jarkko. Kyllä. On helppo tukea näitä kaikkia edellä olleita ajatuksia.
Mä ajattelen niin, että siellä VASU-perusteissa ja OPSin perusteissa ne on valtavan kattavia normeja tämänkin asian suhteen, että tavallaan ne antaa sen selkänojan, mihin siellä varhaiskasvatuksessa ja peruskoulussa se osallisuus pitää rakentaa. Ja sitten se vaatii niitä johtamistekoja, että se toimintakulttuuri oikeasti muuttuu sen näköiseksi. Jos mä ajattelen vanhempien huoltajien osallisuutta, niin siellä lukee, että huoltajien osallisuus on keskeinen osa koulun toimintakulttuuria. Ja that's it. Se on niin kuin vahvasti sanottu ja sitten se pitää siellä koulussa ihan oikeasti toteuttaa. Toki sitten niin kuin edustuksellinen osallisuus on myös tärkeää ja sitten toisaalta katson meidän toiminnan näkökulmasta, että siellä varhaiskasvatuksessa ja koulussa on niitä valmiita osallisuusrakenteita muun muassa vanhempien osallistamiseksi. Että siellä on vanhempain toimintaa, vanhempain toimikuntia, vanhempain yhdistyksiä, missä muodossa se sitten toimiinkaan, että se on yksi mahdollisuus toteuttaa. Kuntatasolla toimii niin ikään vanhempien verkostoja, vanhempain yhdistyksiä ja miksei jatkossa samoja sitten maakunnan tasolla. Hyvä. Jarkko, Esa ja Esko, niin kierros on käyty läpi. Joo, musta tässä on aina hyvä muistaa, että ne lapset ja nuoret ja vanhemmatkin asuu siellä kunnassa. Ja niin lähtökohtaisesti on ihan sama, mistä se palvelu järjestyy, kunhan se järjestyy. Ja sen vuoksi niin kun nämä meidän olemassa olevat rakenteet on tärkeitä. Lapset ja nuoret viettää palvelualajasta aika merkittävän osan meidän varhaiskasvatusyksiköissä, kouluissa ja oppilaitoksissa. Ja siellä on jo luotu hyviä malleja tämmöiselle vaikuttamiselle ja kuulemiselle. Niin varmaan olisi syytä sinne tuoda sit myös niitä maakunnan palvelujen ajatuksia, eikä niinku rakentaa välttämättä maakuntatasoisia omia kuulemisen väyliä lukuun ottamatta näitä lakisääteisiä edustuksellisia kanavia, että tavallaan käytettäisiin näitä olemassa olevia paikkoja, missä ne lapset ja nuoret luonnollisesti jo toimii ja mihin on jo tehty näitä yhteistyömuotoja. Ja sitten sinne tuotaisiin niitä asioita, jotka liittyy mahdollisesti eri organisaatioiden palveluihin, niin minusta se olisi niin kuin ehkä tässä semmoinen hedelmällinen etenemistie. Hyvä. Esa, ole hyvä. Joo, kiitos. Eli ensinnäkin semmoinen organisaatiotaso, niin me ollaan nyt Porissa jakamassa isoa kaupunkia. Me on siellä nyt laidasta laitaa 100 kilometriä jakamassa se 9 ison tai pienempään palvelualueeseen, joka kohdistuu tämmöisiin tilastoanalyyseihin ja sillä tavalla muodostettuut alueet, jolloin me päästään niin kuin lähemmäksi sitä asukaspintaa ja päästään käymään keskustelua, vuorokeskustelua sen asukkaiden kanssa niistä palveluista, joita me sinne tuotamme. Ja se on niin kuin semmoinen mun mielestä semmoinen iso juttu niin kuin mun näkökulmasta kanssa, että millä tavalla mä pääsen keskusteluun sinne. Sitten tietenkin, jos ajatellaan lapsia ja nuoria, niin on nämä kouluissa ja päiväkodeissa olevat parlamentit ja niiden koosteet ja meidän valtuutetut, nuorisovaltuutetut tapaa luottamushenkilöt kerran vuodessa ja mä käyn neuvottelua heidän kanssaan 4 kertaa vuodessa ja niin poispäin. Sitä kontaktia ja semmoista henkilökohtaista kohtaamista tarvitaan paljon ja siihen ne rakenteet ja niiden edelleen kehittäminen. Ja sitten on tietenkin tämä, että toimintakulttuurin muutos. Eli tänään uutisissa 25% meidän nuorista kokee, että opettajat ei ole kiinnostuneita, ei välitä siitä, mitä heille kuuluu. Niin ei vai saa olla. Eli jos me päästään silläkin tasolla jo siihen, että yksikään nuori ei koe sitä, että kuka aikuinen ei ole minusta kiinnostunut, niin me ollaan jo aika pitkällä. Hyvä. Esko, ole hyvä. Joo, kiitos. Ensinnäkin olen samaa mieltä siitä, että nämä niin kuin välittömän osallisuuden ja osallistumisen väylät kannattaa pitää siellä paikallistasolla. Ei kannata rakentaa monia rakenteita. Tästä edustuksellisesta puolesta sen verran, että niin kuin Maria-Kaisa sanoi, maakuntiin tulee nuorisovaltuustot ja ne ovat pikkusen toisella tavalla koottavia kuin nämä varsinaiset maakuntavaltuustot. Siellä on taattu se, että jokaisesta kunnasta on vähintään yksi edustaja ja sen nuorisovaltuuston toimivalta on pikkusen niin kuin monipuolisempi ja laajempi kuin kunnan nuorisovaltuuston, että sen nuorisolain 24 pykälän hengessä, että tämä on hyvä pitää mielessä. Ja sitten tästä edustuksellista puolesta, näin kun olen politiikan tutkija, niin kuin Maria-Kaisakin on mulla joskus istuttu samassa lisensiaattiseminaarissa tuolla yliopistolla, et ehkä muista, mutta näin oli, niin kyllähän tässä sitten kuitenkin pitää puhua myös tästä isosta kuvasta. Ja sitten mä niin kuin politiikan tutkijana on huolissaan, että miten me ollaan hoidettu tämä, että miten kansalaiset on yleensä tietoisia, että missä mistäkin päätetään, että mitä päätetään maakunnassa ja mitä päätetään kunnassa, että ihmiset menevät vaaleihin ehkä tietämättä, mistä äänestävät. Kun itsekin on pitkään ollut kuntapolitiikassa mukana, niin en nyt enää 4 vuoteen ollut kaupunginhallituksen, mutta ennen kuin olin, niin siinä marketin parkkipaikalla ennen kuin mä pääsin kauppaan, niin ihmiset tulivat kyselemään asioita. Keltäs ne nyt tulevat kyselemään? Hyvä. Tietävätkö ne, keneltä pitää kysyä? Esa, sulla oli pieni kommentti. Ihan pieni, unohdin. Eva Lava. Eli meillä johtoryhmä määrittelee aina, kun valmistellaan asioita, että onko tämä nyt semmoinen, että me tehdään tästä Eva tai Lava. Se on hirvittävän tärkeä. Ja sitten
nuorisovaltuutetut on fiksua väkeä, ne ottaa välittömästi minuukin yhteyttä, jos on joku sellainen esityslistan pykälä, mistä ne on kiinnostuneita, niin he vaatii selityksen. Hyvä. Ulla S. ihan pieni lisäys. Yes. Semmoinen näkökulma. Kaikki haluaa pieniä lisäyksiä. No niin, Ulla S. Se henkilökohtainen, että se osallisuushan lähtee henkilökohtaisesta kokemuksesta, että miten mä tulen kuulluksi niissä muuhun liittyvissä asioissa. Jos me ajatellaan lapsia ja nuoria, jos vaikka oppilashuollossa kootaan moniammatillinen ryhmä siihen lapsen ympärille, niin tuleeko lapsi niissä tilanteissa aidosti kuulluksi? Vaikka siltä lapselta kysyttäisiin, että no mitä mieltä sä oot, että miten tämä pitäisi ratkaista, niin onko ne tilanteet sellaisia, että lapsi oikeasti uskaltaa sanoa, mitä mieltä hän on tai mitä hän toivoisi tai mitä hän siitä tilanteesta ajattelee. Eli tässäkin se kohtaaminen ja se lapsen näkökulma huomioon ottaminen on ihan hirveän tärkeää, että se osallisuuden kokemus syntyy siitä. Maria-Kaisa, ihan tosi lyhyt. Mut vanhempien osallistumisesta koulun lisäksi, niin tässä perhekeskuskehittämistyössähän on syntynyt jo, oliko se nyt 100 erilaista kohtaamispaikkaa, joissa on myöskin järjestöt ja seurakunnat mukana. Et perheitähän kohdataan erilaisissa näissä perhekeskuksen yhteyksissä, niin myöskin ne on toki paikkoja sitten varsinkin alle kouluikäisten lasten vanhempien näkemyksiä ja mielipiteitä selvittää. Hyvä. Ja hyvä seminaariväki, nyt annan teille mahdollisuuden esittää joko koko kaartille tai jollekin heistä yksittäinen, selkeä, mahdollisimman lyhyt kysymys. Meillä ei ole kovin paljon enää aikaa. Ja siellä käsi vasemmalla, ole hyvä. Jos nouset ja sanot iso ääneen, niin ei tarvitse juoksuttaa tuota mikrofonia. Sopiiko näin? Toistetaan kysymys sitten. Joo. Kiitos erityisesti Esalle, että nostit meidän tämän aamuisen tutkimuksen esille. Eli nuorten kanssa kartoitettiin heidän oma kouluhyvinvointi ja hyvinvointi muutenkin siellä koulussa. Ja se oli tarkalleen 23%, joka yläkoululaisiin pääasiassa sanoi, että heistä tuntuu, että opettaja ei kiinnosta lainkaan se, mitä he tekevät tai miten heille kuuluu. Se prosenttiosuus oli kouluterveyskyselyssä yläkoululaisten osalta 44%. Eli meillä oli vielä pienempi osuus siinä. Mutta se, mitä nämä lapset, nuoret itse siinä kertoo, niin on se, että vaikka he on saanut diagnoosin, vaikka masennukseen, niin se on ihanaa, että pääset psykologille. Mutta kun sä tuut sieltä psykologilta itkien takaisin siihen oppitunnille, niin sä toivot, että se opettaja ottaisi hihasta kiinni ja kysyisi, että mitä kuuluu. Mä voin jotenkin niin kuin miettiä, mitä kaikkia asioita sen opettajan päässä liikkuu sillä hetkellä, kun joutuu miettimään kaikki salassapitovelvollisuudet ja kenen varpaalle astun tai en astu ja uskallanko sanoa tai enkö uskalla sanoa. Mutta jotenkin mä toivon, että me aikuiset uskallettaisiin. Kysyn niiltä nuorilta, että mitä kuuluu. Hyvä. Se oli meille kaikille tärkeä muistutus ja siinä heti on seuraava. Ja katsotaan, tuleeko kysymystä tai kommentteja. Älkää miettikö enää kysymyksiä. Niille ei ole enää aikaa. Ole hyvä. Hyvin lyhyt, kaikki lähtee johtamisesta, eli se, että miten me turvataan, että meillä on ne kaikista parhaimmat johtajat nyt siellä kunnissa sitten vetämässä tätä sivistyskuntaa. Se on tosi vaativa tehtävä. Ja lähtökohtana se, että opettajakorkeakoulu ei välttämättä tuota niitä parhaimpia johtajia. Eli siinäkään ei ollut selkeää kysymystä eikä kommenttia. Täällä oli vielä, annetaan tähän eturiviin yksi mahdollinen kysymys. Nyt tämä on mennyt kommentointilinjalle. Panelistit pääsee turhaan helpolla. Mä kysyn vielä lopuksi teiltä jotakin ihan kummallista. Mulla on kysymys. Suvi Pulkkinen OAJista. Mua kiinnostaa oikeastaan tämä teema, mikä nousi aikaisemmin jo näissä puheenvuoroissa esiin siitä, että mitä pitää tehdä kuntarakenteelle sitten tämän maakuntauudistuksen myötä, poistuuko se tarve sen kehittämiselle vai ei. Sitten samalla nostettiin esiin se, kun tavallaan maakunta tuo ikään kuin uuden hallintoportaan tähän, niin tarvitaanko me lisää sitten sinne sivistystoimeen sitä niin kuin hallinnon osaamista työntekijää. Niin miten me varmistetaan se, että niin kuin nämä tulevaisuuden kunnat sitten pystyy keskittyä aidosti siihen tärkeimpään tehtävänsä, eikä tavallaan kuntien tehtävät mene ainoastaan hallintoon tai siihen niin kuin byrokratian pyörittämiseen. Okei, siinä oli vähän monipolvinen kysymys. Nyt mä annan kahdelle teistä tähän mahdollisuuden vastata, ja Esa Nakkipuri. Lyhyt vastaus, miten me varmistetaan, että kunta voi keskittyä siihen perustehtäväänsä laadukkaasti? Karsitaan kaikki turha pois. Ja sulla on lista valmiina, mikä mulla on pitkä lista, joo, mutta että oleellista on, että meillä on niinku siellä strategiassa hyvin tiivisti se, että mihin meidän kunta, kaupunki keskittyy. Ja sen jälkeen niinku kaikki toiminto keskittyy siihen. Että on meidän ne lakisääteiset jutut, mutta että silloin kun me halutaan
Ja me kunnat ja kaupungithan kilpailee asukkaista, eli se hinta on siellä, että jos et sä hoida sitä hyvin, niin sitten kunta hiipuu, kaupunki loppuu. Hyvä. Esko, näyttääkö tämä sinne ministeriön ylhäisille virkapaikoille tämä huoli jotenkin todelliselta, mikä tässä tuli? Kyllä se näyttää todelliselta. Että jos me ajatellaan näitä sivistystoimen tehtäviä, niin kyllä meillä varmasti on jatkossa kuntia, joilla voi olla aika vaikeaa niistä selviytyä. Ja tietysti virkamiehen ei pidä ottaa kantaa kuntarakenteeseen, mutta mä voin ottaa kantaa siihen, että kyllä me olemme huolissamme näiden pienempien kuntien mahdollisuuksista selviytyä näistä asioista. Ja se saattaa näkyä jossakin ihan ihmeellisissä asioissa, joita me ei monesti tulla ajatelleeksi. Otanpa taas yhden tämmöisen vähän provokatiivisen esimerkin tältä omalta osaston toiminnalta. Meillä on hyvin paljon kuntia, joissa on niin vähän lapsia, että ei niissä pystytä enää jalkapallo- ja jääkiekkojoukkuita esimerkiksi sarjatoimintaa rakentamaan. Tämä on vain tuolta harrastustoiminnan puolelta esimerkki, ja sitten kun katsotaan niin kuin koulupuolta, niin siellä on todella paljon haasteita, mihin Eeva Riittakin vastasi. Puheenjohtaja käyttää nyt omaa valtaansa, eikä anna yhtään lisäystä eikä vastausta, vaan tähän loppuun tulee tämmöinen jokaiseen formaattiin kuuluva äänestys. Eli ensinnäkin, arvoisat panelistit, kädet ylös ne, joiden mielestä, teidän mielestänne, oma näkemyksenne. Tämä keskustelu selkeytti nyt tälle salilliselle, mitä täytyy tehdä, kun mennään kotiin. Hyvä. Osa uskoi itseensä. Hyvät seminaarin väki, mitä mieltä te olette? Saitteko te tästä paneelista ajateltavaa itsellenne ja kotiin vietävää, mitä pitäisi tehdä ja miten varmistetaan tiettyjä asioita ja niin edelleen? Eli mitä mieltä yleisö olette? Hyvältä näyttää. Annetaan panelisteille raikuvat aplodit. Puheenjohtajan velvollisuus aina olla ikävä ihminen ja keskeyttää kaikki hyvät pitkät puheenvuorot ja hienot täydentävät kommentit, koska aika juoksee.